Morjes! Morjes, morjes! Mitäs me tänään esiteltäis? Tää on nyt sitten Fentti. 560 Tendence. Aika hieno. Aika hieno ja valosa tilava vaunu. Oh, täytyy kyllä myöntää. Ja varustuksena on valittu luonnollisesti lämmittämä Alde. Alden nestekietolämmitys, se on. Se sopii kyllä Suomen talvenkin hyvin. Hmm. Sänkyratkaisunahan olisi ylellinen saarekevuode. Kyllä. Eli pariskunnalle erittäin niin kuin hyvä. Tässä kelpaa kyllä köllötellä ja saa nostettua hiukan ylöspäin tuota yläpäätä, niin pystyy paremmin lukemaan esimerkiksi kirjoja tai katsoa sitten tabletilta, mitä nyt sitten katsoakaan. Vaatekaapit kummallakin puolelta löytyy. On, ja nämä on korkeat ja kaiken lisäksi. On rekki, saa vaikka juhlapuvunkin sitten laitettua tänne. Tai hiihtopuvun, menee sekin. Kato, siellähän on reilusti tilaa. On, sinne mahtuu sitten. Kaiken näköistä tavaraa mukaan. Tuolit, pöydät, YMS. Kun näihinhän voi laittaa esimerkiksi tuohon ulkoon, niin markiisi. Yes. Ja sitten kun lähdetään keittiöön kohden, niin tämähän on hieno. Kiva ottaa sängyn puolelta tai keittiön puolelta. Joo, aukeaa molemmin puolin. Kyllä. Tilava vessa. Kyllä. Löytyy myös suihku. Erillinen suihku. Mm. Kato, sieltä löytyy vähän niin kuin taloista tuttu tekninen tila. Joo, siellä on Fentin tehtaalla ajateltu kyllä viisaasti, että laitetaan kaikki samaan paikkaan, niin ne ei ole ikinä missään hukassa. Nämä ja monta muuta matkailuajoneuvoa löytyy osoitteesta rintaviiva-joupi.com. Tervetuloa kaupoille! Rintajoupin autoliike. Matkalla mukana jo 70 vuotta.